tohon. Miten ne voi tehdä tällaista paskaa tehtaassa? Noin. Nyt kun täällä on kartta, niin tohon hyvin sitten pystyy lukemaan täältä molempia. Ja kun pitää ottaa kuva linnusta, niin tää lähtee helposti pois, vaikkei tää menekään tähän kovin helposti takaisin. Koska tää on paska. Noin. Noniin, check. Tässä on mun piirroskuva nyt tälle seuraavalle 3-4 päivän reissulle. Porkkana on täällä valmiina menemään. Ja tuolla toi porkkana. Tässä on sitten tuo rungon aluspussi, sellaista tavaraa, mitä pitää kaiken aikaa etsiä sieltä ja käyttää. Sitten on toi Ortliipin etupussi, toi ohjaustankopussi, johon tulee nyt ainakin nämä tavarat ja sitten varatilaakin on jätetty. Joukkokin alkaa olla jo aika lailla hyvin varustettu. Näillä mennään nyt. Joo. Eli tää on aika tuttua touhua. Hihnat tonne pohjalle. Sitten vaikka muovipussit. Teippejä ei tarvita usein. Toikin on harvinaista toi. Ja toi. Ja tohon. Ehkä toi nyt sitten menee tonne, toi aurinkolasit. Ja laukku. Ja pihdit. Noin. Verstalle. Mitäs toi ekaksi? Hyvin meni. Ja tarraan kiinni. Tää tiukalle. Ja tarraan kiinni. Nyt se on hyvin. Pullot saa sieltä. Ja homma haisee. Täällä onkin sopivasti. Siis niin mä sen... Sitten tää tänne. Nyt loppuu se hermostuttava navaroiden repiminen täältä. Ottaa vaan pussin ja etsii sieltä ja laittaa pussin takas. Ei se nyt koskaan laittaa. Aina tyhjänä. Tää on vähän peinintiäs. Millä ajatuksella näissä Ortliipin hihnalukoissa on joissakin tää lukkoläppä ja toisissa ei. Niissä on joku uhka-arvio. Tietysti niissä on joku uhka-arvio, että mikä tarvitsee läpän ja mikä ei. Pitäisi olla niin kuin tärkeysjärjestys. Sehän siis saattaa mennä kuinka pimeälle se yö. Niin pyyhettä myöskään ei tarvitse ajon aikana. Ja tuulitakki ainakin ekapäivänä voi olla täällä. Ja nyt tässä vaiheessa me laitamme sinne tämän pädin. Nyt se näyttää niinku tolta. Se on suunnitellut. Ja noin. Jo vain on hyvä tää nyt. Ja sit me vaan rullataan tää niinku aina. Tää meni hyvin tää etulaukku nyt. Ja lokasuojatkin mä laitoin siihen, koska se uhkaa sataa vettä. Niin ja siis nyt on lukko ja sadehousut tossa.
Tästä sitä nyt lähdetään uusilla kengillä kohti Kymenlaaksoa tämän pyörän kaa. Kylmä. Siis kotiportilta 30 metriä niin katkes ketjut. Ja lukko. Ketjulukko on pettänyt. En tiedä laitoinko huonosti, mutta kenttäkorjaus. Jos katkee vielä, niin sit saa katketa. Joo. Kohta on tunti ajettu ja 8,5 kilsaa päästy, eli ei mikään niinku salavastartti. Ensiksi katkes ketjut, sitten piti vähän tehdä huoltoa itse ja sitten piti auttaa sähköpyöräilijää, kun oli yksi ruuvi häneltä löysällä pyörästä. Ja sitten mä en saanut mun työkalupakkia enää kunnolla kiinni. Se on vähän tän näköinen nyt. Eli hankaa tohon lokasuojaan pitää tuolla pidemmällä tauolla laittaa se nipparilla kiinni. Mutta kyllä tässä tänään pyöränkaan Kymenlaaksoon päästään. Nyt ollaan Rutolla. Salpalinja ylitetty. Jalkosalmi. Lemi. Ei se mua yhtään haittaa, mutta ammattilaiset ottaa pieniä etuoikeuksia. Tässähän on kaikki väärin. Nyt ei ole Aapelin asemalle asiaa. Joskin siinä olisi ollut. Kotalahti, siitä lähtee Uimin vuoristotaival. Hiekkatie, pilkku, peruskuntoinen pilkku, hyvä. No niin, nyt ollaan tauolla. Lounastaukoa. Savitaipale. Luumäkitiellä. On mennyt vähän banaanit möösiin, mutta muusiin, mutta ei se mitään. No nyt on taas. Arvistettu, ettei se tipu. Sitten lähdetään tuonne päin. Tonne vai tonne? No tonne. 45 tultu, 45 jäljellä ja Slava Ukraini. Tuli tällainen pikitie. Mennään tätä. Nyt pitäisi tulla vähän. Joo. Mitäs tässä lukee? Tällä kohtaa kulkee väliväylän uittoreitti, jonka kautta uitettiin puita Saimaan vesistöstä Kotkan sahoille 1800-luvun lopusta 1960-luvulle asti. Sillan itäpuolella on jäänteitä viime sotien aikana tehdyistä kaivannoista, asepesäkkeistä, taisteluhaudoista.
uittoreittiä hyödynnettiin vesistöesteenä ja sen pohjoispuolta kenttälinnoitettiin, etenkin kapeikkojen ja siltojen kohdalla. Tarkkaa tietoa siitä, kenen tekemiä nämä linnoitteet ovat, ei ole tiedossa. Linnoitustyöt aloitettiin Väliväylän tuntumassa jo YH:n aikana vuonna 1939. Joo. Tästä on Suomimelossa joskus melottukin. Melkein muistan nämä paikat. Vanha kunnon risteys. Tässä. Kannuskoski 6, Kaitjärvi 5, Somerharju 10. Mehän lähdetään tuonne. Ainakin mä tänne. Hieno piste. Wow. Tässä on nyt sit Kannuskosken keskusta. Kahvio auki. Olutta, siideriä. Lähimyymälä. Ei oo mulle. Kyllä on huono tie. Ajoon. Pari kilsaa. Kukkuja miehiä. Oli aivan upea olla tuolla hyvän kaverin mökillä yötä. Minua pidettiin kuin kuningasta ja muutenkin oli hieno tavata vanha tuttu. Ja nyt mä sitten lähden säästä johtuen varmaan vähän lyhennetyllä ajosuunnitelmalle täällä Kymenlaaksossa, eli ajan tästä Valkealaan nyt ja Valkealasta sitten oikaisen Voikkaalle ja Voikkaalta sitten etelään kohti Kotkaa.
Nämä poikittaiset viivat tässä pyörätiessä mukavasti hieroo jo valmiiksi kipeitä pyörämiehen ranteita. Tässä esimerkki Voikkaalta. Kuusankosken ja Voikkaan välillä tapasin senioripyöräilijän, joka sanoi ajavansa joka päivä sähköpyörällä lenkin. Kun kyselin, miten paljon hän ajaa, hän tarkasti mittarista ja sanoi, että 5 vuotta vanha pyörä, 54 000 mittarissa. Eli yli 10 000 vuodessa. En olisi kyllä uskonut, että Kuusankoskella on näin upeat pyörätiet. Mutta nyt se on koettu. Ja näin pitkä suora. Siis ei päätä näy. Joo, siis tää on radan pohja vanha. Se on selvä, mutta merkille pantavaa on se, että ei yhtään murtumaliitosta tossa katkosta. Tässä tällaisessa kohdassa niin kun näin hieno pyörätie, niin pystyy antamaan helposti anteeksi nämä pitkät suorat. Rata hävisi välillä Lekaharkkotehtaan alle ja jatkui nyt sitten vähän erilaisena, mutta tää kelpaa meille. Valtatie 6 ja 12. Ei ole kyllä mikään takamaantie, vaikka nimi on takamaantie. Upeata peiliä tämä on. Korjalta etelään kohti Elimäen aukeita. Kastuin vähän, ajoin tuon sadepilven alta. Sataa vieläkin siellä. Ja nyt jos se pilvet tulee tuolta, niin olen todennäköisesti tänään kuiva vielä. Tässä on vielä matkaa 16 kilometriä enää. Ja Elimäen aukeilla ollaan. En ole täällä koskaan ajellut, mutta kyllähän tietenkin kotipaikkakunnat tulee mieleen, kun näitä kattelee. Täällä on tasan tarkkaa yhtä tylsää ajaa kuin tuolla Ilmajoella. No niin, vähän vettä naamariin ja tonne päin.
Huomenta. Saavutaan Haminaan, entiseen kotikaupunkiini. Täällä vietin elämästäni 8 vuotta. En edes muista, milloin olen viimeksi ajanut tätä Vilniemen tietä. Siis voi olla, että on 80-luvulla ollut täällä viimeksi ja on niinku juoksulenkillä. Pyörätie on nykyään kaupungissa tänne pitkille hiekoille asti. Hieno homma, hieno homma. Haminan aikana meillä oli tiettyjä kiinnepisteitä ja pistoolikivi oli yksi niistä. Siinä tavattiin, siihen tultiin. Se oli referenssipiste. Referenssipiste, joo. Tää on joku uusi juttu. Silloin Suomi siirtyi sodasta rauhaan. Täällä palveli tehtävää suorittamassa KRH-komppania jääkärirykmentti 9. 25.11.44-15.11.45. Tää on nyt Mäntlahti. Tää oli silloin sellainen lomaparatiisi. Lintukoto vähän. Aina kun on Klamilassa käynyt, niin täällä on todella ystävällisiä ihmisiä ja tossa baarilla oli taas. Ja yhteisiä tuttuja löytyi ja terveisiä lähti heille ja se on kyllä iloinen paikka. Hyvän tuulen satama. Klamilan ohi kun pääsin, niin autojen määrä tippui 0.
Savijoki. Tuolla Salpa-asema. Suomen pelastaja ilman taisteluja nousee mantereelle Suomenlahdesta. Tämä on yksi niitä paikkoja, missä tuolla pellolla näkyy selkeästi Salpa-aseman tuon kansriesteen mutkittelevan vieläkin. Tää Kuninkaantie on kyllä yksi parhaista pyöräreiteistä, mitä mä oon ajanut. Monenlaista mutkaa ja mäkeä ja kauniita paikkoja. Se sitten on Ilojoki tai Lahden keskusta. Reissun puolimatka. Silloin mä muistaakseni 17 syyskesällä tein yksin. Kova homma oli. Tässä tuli se pyöräilijä maailmankiertäjä just tällä kohdalla, kun mä olin tekemässä sitä siltaa, niin se oli varmaan marraskuun alkua. Oli pakkasta joitakin asteita ja helvetin kylmä ja räntää vihmo. Sillä oli muistaakseni Brasilian lippu. Ja mä pysäytin sitä englanniksi, että terve, että ootko menossa kotiin? Ja se sanoi, että joo, hän yrittää päästä ennen talven tuloa tuonne Venäjän puolelle ja töihin talveksi, lopputalveksi. Ja sitten hän jatkaa asian läpi ja sitten hän pian onkin jo kotona. Sanoin sille, että heippa. Tosta suoraan niin meidän Jukka ei kyllä enää aja koskaan. Ei tässä eikä seuraavassa elämässä. Pitäkää tunkkinne. Mutta tää on mielenkiintoinen, kun tää pyörätie kartan mukaan menee nyt täältä liikenneympyrän läpi. Jee, näin. Ja siinä on jonkun koti. Pyörävaellus siinä luki. Joo, ja nyt se menee täältä läpi näin. En tiennyt tätä ennen tätä päivää. Ja sitten me käännytään tänne. Näin. Hieno. Joo, 58,9 kotiin. Että tässä vielä sotkemista.
itselleen tässä erityisoperaatiossa asettanut, niin yksikään niistä ei ole toteutunut.